ajattele just, että sillä ei oikeesti siis sillä ei vakavempiakaan vammoja. Nyt en näe vammoja. Nyt jos... No voi vittu, nyt se tippui kokonaan alas. Tässä näin. Ei se tunnu mulla missään tästä vaikka mies. Haluuks nähdä eikä mun happu? No näytän. Eikö se ikinä näin iso haukka? Oota nyt kukkas. Ai. Feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king is dead. Long live the king. One minute I had. Se leijuu autoa! Next the Jää. closed on me and I discovered that my castle Juutalainen paskakasa. Se juutalainen paskakasa on vittu hiljaa. Dennis on vittu niin paljon ollut, että pääse ylös. Vittu. Et sä kuollut tollasesta! Noin. Ai saatana, opetteliko ajoamaan? Sulla on kanssa edessä. Olen kuitenkin keksinyt kysymyksiä, mutta vähän ajatukset harhaantuu. Aina haaskata. Haaskata vittu sitä varten, että kun se taso edes mäppiä pois on pippikusta. Niin. Sinä kuulet. Ja sit tässä on etsityt lista tässä, kato tässä on näitä tummaihoisia jätkiä, jotka käyttää etsityt. No kaikki kyllä tossa menee valkoihosia. No eihän, tossa on vähän yksi Tossa terroristi. Mitä vittu sä sanoit? Voidaan mennä tonne. Mua Tänne näin. Hashtag lolxd Among Us Sigma. Skip PD toilet. Kyllä, voitteko sinne? Avaa se, tässä lukee vieläkin shokki. Mun mä heittää se on shokin millä vaan. Joo, moro. Mikä oli? Minulta on otettu työ pois ilman mitään syytä. Anna työ takaisin. Oi jumala, anna. Annan sinulle munaa. Tiedätkö mitä? No. Sä voisit palkata mut töihin. Mä harjoittelin. Älä huijaa. Mä harjoittelin. Voitko sä hoitaa mun rippeliä vähän kipeä? Parasta niitä. Mut kun se vuotaa. Mä kyllä suuttun ja muistaakseni muutun. Et sä satuta itteensä. Joo, mutta ihan silti jos sä kolottaa pään jonnekin. Ei se nyt kolottaa pään. Täältä katsotaan vähän kahvi. Juu, saako tätä minkä tasosta kahvia, minkä vahvaa? No, mistä vittu minä tiedän? Tossa on 90%, 80% ja 10% asteen. Mitä tarkoittaa? On ihan vitun tummaa. Se jätkä se kerännyt koskee muhun. Kyllä raudat päälle. Otti rellunsa täällä. Miksi sä ammuit sitä? Aika Mitä vittua? Vittu mä säikähin, niin vittu mä en lannassa ja häviän. Oi vittu. Pitää vittu, kun... Okei vittu, koko kasa naisia vittu hyppää autosta. No kun OMG on oh my god. Mitä vittua? Titta taada tutta.